Tervetuloa Leppäkosken sähkölaskun lukuohjevideon pariin. Tällä videolla käymme läpi arviolaskua. Arviolaskulla laskutus perustuu aina laskennalliseen arvioon kulutuksesta. Arviolasku koostuu yleensä kahdesta eri sivusta. Arviolaskuerittelysivusta sekä pääsivusta ykkössivusta. Käymme aluksi läpi ykkössivun kohtia. Ykkössivun yläosasta näet yhteystietomme. Sieltä löydät myös puhelinnumeron, aukioloaikamme ja web-osoitteemme. Kohdassa numero 2 näet käyttöpaikan tiedot. Käyttöpaikan tiedoilla tarkoitetaan käyttöpaikkanumeroa, käyttöpaikan osoitetta, käyttöpaikan asujaa. Käyttöpaikalla tarkoitetaan kohdetta, missä sähköä kuluu, esimerkiksi vapaa-ajan asunnon osoite tai omakotitalon osoite. Seuraavassa kohdassa näet sähkötuotteiden nimet. Esimerkkilaskullamme sähkötuotteena on yleissähkö. Muita vaihtoehtoja ovat kausisähkö, aikasähkö tai tämä yleissähkö. Seuraavassa kohdassa näet laskun loppusumman, tässä tapauksessa 135 euroa 3 senttiä. Sivun loppuosassa näet perinteiset laskun tiedot, kuten viitenumeron, laskun numeron, tilitiedot. Seuraavaksi siirrymme tarkastelemaan tarkemmin, mistä lasku koostuu. Laskun rakenne on avattu sivulla 2 arviolaskuerittelykohdassa. Sivun yläosassa näet laskutuskausikohdan. Se kertoo, miltä ajalta lasku on muodostettu. Esimerkkilaskumme on tammikuun alusta helmikuun loppuun. Hieman laskutuskauden alapuolella näet vuosikulutusarvion. Vuosikulutusarvio tehdään asiakkaan asumismuodon perusteella ja se on arvio siitä, kuinka paljon vuodessa todennäköisesti tulee sähköä kulumaan. Esimerkkilaskumme arvio on 5000 kilowattituntia. Näiden tietojen alapuolelta löydät 2 eri kohtaa, sähköenergian ja sähkön siirron kohdan. Käydään ensin läpi sähköenergian kohta. Sähköenergia tarkoittaa myydyn sähkön määrää. Se koostuu perusmaksusta ja energiamaksusta. Laskutusperusteena arviolaskulla on laskennallinen arvio. Tällä kertaa se on 59 vuorokautta, eli tammikuun alusta helmikuun loppuun oleva ajankohta. Seuraavalle riville on laskettu 59 vuorokauden aikana kuluva sähkön määrä, jos koko vuoden vuosikulutusarvio on 5000 kilowattituntia. Kohdassa numero 2 näkyy sähkön siirron osalta vastaavat tekijät. Perusmaksu, energiamaksu ja lisäksi sähköverojen osuus. Laskutusperusteena on jälleen 59 vuorokautta. Laskun loppuosassa näet uudelleen laskutettavan summan yhteensä.